Tässä näkyy itse ohjainkortti, missä on lähdöt 2 buzzerille. Siinä on throttlesta oma ohjausinputti, pelkkä ohjainkortti. Zoomataan ulos, niin nähdään täällä. Olen sijoittanut, näkyy vähän huonosti tässä auringonvalossa, mutta yleensä hyvin kuvassa kuitenkin, niin täällä on molemmin puolella runkoa tämmöiset omat transducerit, eli ne liikkuu varsin pontevasti silloin, kun kone on käynnissä. Pistetään käyntiin ja nähdään siinä liikettä.